Miltä tuntuu? Viimeinen lähetys. Toimituksessa on, siellä on eri taustaisia ihmisiä, siellä on eri ikäisiä ihmisiä ja semmoinen perinne, jossa asioista puhutaan hyvin vapaamielisesti ja semmoista puolisivistynyttä keskustelua mä jään kyllä kaipaamaan. Mut kyllä sä voit tänne varmaan lampsia ja jutella ihmisten kanssa. Kulkukortti lopettaa varmaan toimitus. Ja mä koitan välttää sitä, että mä en soittele joka toinen päivä lähetyksien jälkeen ja sanoi, että ettekö te yhtään ajatellut. Mulla pitäisi olla kotona VHS, jossa on mun ensimmäiset uutiset, jotka mä oon lukenut Maikkarissa vuonna 1987. Tässä videossa nuori Matti Rönkä, juuri MTV:hen palkattu, kävelee uutiskuoneen halki. Eva, kun sävel kaunis meille soi. Eiköhän tää riitä. Tätä lähetystä katsoo tietysti Maija ja Jaan, niin mitä neuvoja annat näille nuorille, nuorilankkureille? Jatkakaa valitsemallanne tiellä. Terveisiä vaan Pöllölaaks, no ei ole enää Pöllölaaks, niin. Mutta terveisiä vaan Maikkariin. Ja siellä tosiaan ensimmäiset TV-oppini sain ja olin tosi vakava nuori mies. Kiitoksia Matti ja onneksi eläkkeellä on sitten aika ottaa vähän rennommin. Kyllä, oikein leppoisia, mukavia eläkepäiviä meidän kaikkien maikkaralaisten puolesta. Näkemiin. Näkemiin.